Tervehdykset kaikille! Tervetuloa Mega Man 9:n läpipelailun pariin. Kuten olin uhkaillut ja lupaillut, niin pitihän meidän vielä nämä kaksi viimeistä alkuperäisen Mega Man-sarjan ainakin numeroitua peliä vielä pelailla alta pois. Tuon 8 ja 9 osan välissähän tosiaan oli kovinkin pitkä tauko. En nyt taas ulkomuistista muistakaan, mutta milloinko se 8 tulikaan, 98 tai jotain, sinne päin oli mun veikkaukseni tää hätä, 97 ehkä. Mutta pitkä tauko oli kumminkin välissä ja aika ole, fiksua oli tai aiheellista oli odottaa, ettei varmaan tule enää enempää alkuperäisen Mega Man-sarjan pelejä. Mutta sitten 2008 internetin syövereistä löysin uutisotsikon, että nyt on julkaistu traileri uudelle Mega Manille, eli Mega Man 9. Ja en kyllä muista pitkään aikaa sen jälkeen hirveästi yhtään toista peliä, minkä julkaisusta tai pelkästä trailerista olisin jo ollut niin innoissani kuin mitä tämän kanssa. Kovasti oli aikanaan tullut pelattuja Mega Mania, mutta oli sitten tuossa 2000-luvun puolivälissä vähän semmoinen pieni tauko, ettei tullut pelattua se enempää mitään vanhempia pelejä. Mutta olin sitten kumminkin samaisena vuonna justin tämän Xbox 360, mikä tälläkin hetkellä tätä peliä pyörittää mulla tässä näin hommattua. Ja sitä myöten sitten tuli noita pienempiä latauspelejä, muun muassa indie-pelejä kuten Braidia ja Castle Crashersia silloin pelailtua. Ja olin sitten jotain muutakin kivaa toivonut, että saisi suoraan netin kautta jotain näppärää peliä ladattavaksi, ja tämä oli sitten semmoinen todellinen täsmäisku. Samalla kun minä täällä taustatarinan päälle puhun, oletan, että tämä tarinapuoli ei välttämättä tässä pelissä se tärkein ole. Tuossa Sveitsipankin numero, mikä on kirjoitettuna ruutuun, taitaa olla tuon Mega Man 1:n alkuperäinen julkaisupäivämäärä Japanin puolella. 87 vuosiluku ainakin viittaisi siihen suuntaan. En kyllä tätä väittämää varmistanut, mutta näin olen tämän asian ymmärtänyt. Eli Mega Man 9. Robotit ovat ruvenneet käyttäytymään omituisesti ja vanha kunnon Mega Man tietysti on kutsuttu asiaa hoitelemaan. Elikkäs, eiköhän meidän tuo pelisuunnitelma ole sama kuten 8 edelliselläkin kerralla, eli 2 Robotmasteria perheen video, 4 ekaa jaksoa sitten Wildkentät jaetaan 2 osaan, niin tulee kivasti se 6 jaksoa siitä jälleen kerran kasaan. Kentät on nyt sitten taas tuttuun tapaan pikkasen lyhkäsempiä kuin mitä sitten varsinkin tuossa Mega Man 8 oli. Niin oletan, että menee about 5 minsaa per kenttä. En minä tässä yritä tätä speedrunata sen enempää kylmiltäni. On tämä nyt jokunen kerran tullut pelailtua sitten julkaisun jälkeen. Siitäkin huolimatta, niin en nyt ihan sentän ulkoa kaikkia mahdollista osa. Aina menen väärään, no tässä näin olisi voinut se lisärin sieltä hakea. Kuten kyllä varmaan huomasitte, niin pelistä löytyy taas kerran näitä kerättäviä poltteja. Voidaan niillekin niitä lisäreitä toki sitten ostella jälkeenpäin. Muutama varoituksen sana ehkä äänitysraidelta tämä jo läpi kuuluukin. Todennäköisesti olen saanut jälkieditoinnissa tuon Xboxin urinan ainakin poistettua. Tosiaan itse laitehän rupeaa olemaan se 10 vuotta vanha. Kuten tämä pelikin, mikä on aivan absurdi ajatus, mutta kai se täytyy vain hyväksyä, että vuodet vierivät näin omituisen nopeasti. Ja pelkästään Mega Man 9 on jo
jonkun mielestä kohta retroa. No, tietysti graafinen ulkoasu nyt on retrohengissä tehty muutenkin. Mutta ihan noin ikänsäkin puolesta rupeaa tämäkin jo aika vanha peli olemaan. Mutta tuon Xboxin hurinan lisäksi niin saattaa nyt sitten jonkin verran tuo ohjaimen painallukset tulevan läpi. Sille en valitettavasti nyt hirveästi voi, ellei rupea sitten jotain oikein näppärää mikrofonia hommaamaan. Vähän eri ohjainta käytän kuin normaalisti tätä pelatessani. Mulla on se yksi vanha suosikkiohjaaja aina linkattuna PC:seen suoraan 360-ohjaimista. Ja tää on tää kakkosohjain sitten tuossa Xbox 360:ssä kiinni. Ei tarvitse eestakaisin vaihdella. Tämä tuntuu hiukan huonommin ikääntyneen tämä ohjaaja, kun tää pitää näin kovasti meteliä välillä. Muutama näppäin tuntuu välillä vähän jäävä jumittamaan pohoja. Tollain napsahtain pohja-asennosta irtoutuu. Hiukan meteliä siitä tulee, mutta ehkä me tästä tämän kanssa vielä selvitään. Splash Woman oli tosiaan mun valinta ensimmäiseksi pasteribossiksi. Tämä ottaa ihan kohtalaisen paljon vahinkoa tästä perusaseesta jo. Sen takia mielestäni ihan hyvä valinta ensimmäiseksi kentäksi. Ei tee hirveästi nuo sen apuritkaan vahinkoa, niin tää voi damage boostilla vetää kyllä aika röyhkeästi alas välittämättä sen enempää vahingon ottamisesta. En kyllä tiedä, tosiaan en ihan hirveästi tuota 360 enää ole valitettavasti viime vuosina kiinni pitänyt, ja nyttenkin se on tällä oikein hankalasti täällä mun jalkojen alla. Odotan innolla, milloinka potkasen sitä ensimmäisen kerran. Taidan kyllä ottaa sen siitä pois sitten, kun saan tämän ja kympin nauhoiteltua. Mutta voisi tuo itse konsoli ehkä jonain päivänä vielä auki ruuvata. Oletan, että 10 vuodessa on varmastikin jonkin verran pölyä kertynyt tuon laitteen sisälle. Varsinkin, kun sitä tuli usein lattialla pidettyä. Eteenpäin. Toinen kenttä vielä tälle videolle. Tähän ajattelin valita Concrete Manin, johon tuo Tridentti varsin tehokkaasti pelittää. Toinen syöttö tässä taitaa olla peliin paras musiikkiraitakin vielä. En ole itse asiassa se enempäs koko pelistä sanonutkaan, mutta tosiaan kovat oli ennakko-odotukset sen jälkeen, kun kuulin, että tämmönen peli olisi tulossa. Ja täytyy kyllä sanoa, että ne tämä täytti ne kaikki odotukset ja vielä suorastaan ylittikin ne. Uskaltaisin jopa väittää, että tässä saattaa olla ehkä alkuperäisen pelisarjan paras Mega Man-peli. Tietysti vertailu on hieman epäreilua, ottaen huomioon, että tämän ja ensimmäisen osan välillä kumminkin on se parikymmentä vuotta ehtinyt vierättää, niin siinä tietysti alan ammattilaiset oppineet pelin kehittämisestä ties mitä uutta ja työkalutkin varmasti kovasti parantuneet sieltä 80-luvun loppupuolelta. Mutta samalla tyylillä kumminkin on toteutettu, niin ehkä se nyt edes jossain mielessä on reilu vertailu. Musiikit, mahtavat kontrollit, juuri semmoista kuin muistan niitten olevan. Vaikeustaso on ehkä pikkasen korotettu sitten entisistä. Ainakin näin tuntuu monet väittävän, mitä on jälkeenpäin sitten netistä kattellut. En nyt ehkä itse allekirjoita tätä väitettä, mutta sen enempää nytten itse kehun sortumatta, niin onhan sitten tietysti tullut aika paljon näitä pelejä ennenkin pelattua. Niin saatan sitten olla hieman jäävi sanomaan vaikeustasosta yhtään mitään.
Kyllä mä silti itekin mennyt, että taitaa olla yksi hankalimmista peleistä näitten 10 pelin joukosta. Tätä sen verran moneen kertaan tässä vajaan 10 vuoden aikana on tullut kumminkin pelattu, ettei tässä nyt toivottavasti mitään isompia ongelmia pitäisi aiheutua. En toki yhtä moneen kertaan ole peliä läpäissyt, kuten kakkosta tai kolmosta esimerkiksi. Mutta aika moneen kertaan. Selectin takaa löytyy asevalikko, mikä on vähän omituinen paikka sille. Tokihan kun startista löytyy sitten erikseen tuo main-menupainike tai pause-menupainike. Ne ei ole ehkä sen takia halunnut laittaa niitä niin päin, mutta itse aina kun rupeaa weapon screenia etsimään, niin painan starttia aina ensin. Kuten ne muistaakseni Nessin peleissäkin oli. Selecti ei tainnut sen kummempaa tehdä. Muuta kuin tuossa Mega Man 1:ssä se oli ihan erillinen pause-painikkeensa. Itse olisin laittanut toisinpäin, että weapon screenin startti ja pause-menu selektiin. Tottumiskysymys. Jes, siinä oli meillä kuulkaas ensimmäistä 2 kenttää. Omituisen nopeasti nämä tuntuu menevän ja ajattelin rivakkaa tahtia pitää myöskin tulevissa jaksoissa. Joten palataan seuraavien Robotmastereiden kanssa seuraavassa jaksossa.